menemme vuosikokouksen perinteiseen viimeiseen osaan, eli vuosikokousesitelmään. Varmistan samalla, että esitelmöitsijät Emil Kastehelmi ja Aleksi Rikkinen, oletteko linjoilla? Joo, hyvää päivää. Emil Kastehelmi on linjoilla. Ja iltaa meikäläisenkin puolesta. Aleksi Rikkinen on linjoilla. Hienoa, että pääsitte paikalle. Lyhyesti muutama sana. Eli meidän Emil Kastehelmi ja Aleksi Rikkinenhän ovat lehtien sivuilta tunnettuja tutkijoita, jotka ovat jo useiden vuosien ajan tutkineet Sturmbock-asemia tuolla Käsivarren Lapissa. Ja ensi vuoden tai tämän vuoden lokakuussa heiltä ilmestyy otsikolla Sturmbock myös runsaasti kuvitettu tietokirja, ja sitä tietysti moni meistä sotahistorian harrastajista ja tutkijoista odottaa suurella mielenkiinnolla. Nyt meillä on tänä iltana mahdollisuus kuulla varmasti tuosta kirjaprojektistakin jo ennakkopaloja, kun Emil Kastehelmi ja Aleksi Rikkinen esitelmöivät meille Käsivarren Lapin saksalaisista asemista. Hyvät herrat, olkaa hyvää. Esitelmä alusta on teidän. Hyvää iltaa kaikki. Mahtavaa ensinnäkin päästä esitelmöimään tästä aiheesta näin arvovaltaiselle yleisölle. Nopeat esittelyt meistä. Eli mä oon Emil Kastehelmi ja mä oon tässä tutkimuksessa vastannut ensisijaisesti kohteiden kuvallisesta dokumentoinnista ja myös tästä niin kuin tieteellisten tulosten popularisoinnista. Ja sitten tuo Aleksi Rikkinen on ollut vastuussa ensisijaisesti maantieteellisistä menetelmistä ja arkistotutkimuksesta. Aloitetaan näistä menetelmien läpikäymisestä, eli Aleksi, ole hyvä. Joo, hyvää iltaa munkin puolesta vielä ja kiitokset mahdollisuudesta päästä kertomaan meille molemmille rakkaasta aiheesta nyt näinkin arvovaltaiselle yleisölle. Tosiaan ollaan vietetty useampi kesä maastokartoittain Käsivarren sotahistoriaa tuolla Lapissa ja talvet sitten puolestaan kulunut aika lailla arkistoaineistojen äärellä, eli suhteellisen kokonaisvaltainen tutkimusprojekti. Mä kerron alkuun hieman näistä tärkeimmistä menetelmistä, mitä me ollaan meidän tutkimuksessa hyödynnetty. Eli mä oon taustaltani maantieteilijä, ja tässä meidän lähestymistavassa niin kaukokartoitus on ollut todella keskeistä. Eli se, että ollaan pystytty kohdentamaan maastokartoitukset tuolla Lapin-olosuhteissa niin laajoissa erämaissa oikeille alueille. Kaikkein tärkein yksittäinen menetelmä on ollut laserkeilaus. Eli avointen aineistojen avulla maanmittauslaitos on Suomesta tuottanut avoimet laserkeilausaineistot, niin me ollaan näitä hyödynnetty näiden saksalaisasemien kartoittamiseen tuolla tutkimusalueella. Tämä keskeinen hyöty näissä, kuten tuosta visualisoinnistakin erottuu, on, että saadaan tästä tavallaan eroon häiritsevästä kasvillisuudesta ja saadaan näkyviin sitten noin tässä tapauksessa puolustusasemat tuolla tuollaisella vähän metsäisemmällä vaaralla. Me ollaan sitten etukäteen digitoitu näitä meidän GPS-laitteisiin ja suunniteltu maastotyöt siten, että ei tavallaan tuhlata aikaa tyhjässä erämaassa rämpimiseen, kun tutkimusaluekin meillä on erittäin laaja. Yes. Ja sitten toki kyse on sotahistoriallisesta tutkimuksesta ja arkistoaineistot on tullut. Me aloitettiin tämä tutkimus 2018 enemmänkin niin kuin sekundäärilähteiden avulla, eli lukemalla harvoja kirjoja, mitä näistä aiheista oli julkaistu. Niin yhä enemmän ollaan nyt tehty ihan primääritutkimusta arkistoaineistojen äärellä. No, niitä tulee monestakin suunnasta. Tietenkin tärkeimmät on Suomen Freiburgin sotilasarkiston dokumentit kaikkein tärkeimpänä, kun saksalaisten linnoitteista on kyse, mutta sitten toki myös kansallisarkisto Suomessa on toinen tärkeä
tärkeä arkistoaineistojen aarreaitta meille ollut. Mutta tavallaan tässä arkistotutkimuksessa näkyy myös se, että Saksa hävisi tämän sodan ja tietynlainen niin kuin aineistojen diaspora on todellisuutta, että niitä on levinnyt yllättäviinkin paikkoihin ja yllättävän moniinkin valtioihin näitä arkistoaineistoja. Meille esimerkkinä tuo ylin kartta, joka tuossa näkyy, toi itse asiassa Moskovan sotasaalisarkistoista meille löytämä kartta, tämmöinen Sturmbokia miehittäneen vuoristojääkäripataljoonan sotapäiväkirjasta, tuommoinen varsin havainnollistava kartta. Eli etenkin nuo Moskovan aineistot, sieltä on saatu muutamia tämmöisiä niin kuin, no, pataljoonien sotapäiväkirjoja, jotka oikeastaan loistaa poissaoloaan esimerkiksi Freiburgin sotilasarkiston aineistoissa. Toisaalta sitten esimerkiksi tämmöiset arkistoilmakuvia ollaan saatu Jenkkien kansallisarkistosta ja Skotlanninkin puolelta jonkun verran. No, kun tuossa menee ilmakuviin, niin ne on tietyllä tavalla kaikkein parasta mahdollista arkistoaineistoa meidän lähestymistavoille. Eli niissä yhdistyy sekä se spatiaalinen tieto, eli se kaukokartoitus puolen hyöty, että sitten se niin kuin arkistoaineistojen historiallinen tieto. Tuossa näkyy nytten ehkä kaikkein tuorein arkistoaineistoa, mitä ollaan saatu käyttöön vasta viime vuoden lopulla, eli 2021 Jenkkien kansallisarkisto, Yhdysvaltain siis, niin julkaisi Luftwaffen ilmakuvia tältä meidän tutkimusalueelta niin ihan vapaaseen käyttöön. Tuossa näkyykin vissiinkin lentäjän kompassissa päivämäärä 13.8.1944, eli jopa juurikin, kun Sturmbokin rakentamistyöt oli aloitettu. Nämä on tämmöisenä yhtenä aineistona meille todistanut muun muassa sitä, että missä vaiheessa rakennustyöt linjalla oli tässä niin kuin, loppukesästä 1944. Mutta toki paljon ollaan käyty sitä ihan perinteistäkin tämmöistä sotahistoriallista lähdeaineistoa läpi. Sotapäiväkirjat, organisaatiokaaviot, tilannekartat on tullut meille hyvin tutuksi. Sitten pieni vilkaisu näihin kenttätöihin. Eli kenttätyöt toteutettiin suurimmaksi osaksi vuosien 2018-2020 aikana, ja vielä pieniä täydennyksiä tuli vuonna 2021. Käytännössä tämä kenttätyöt toimi siten, että meillä oli tämmöinen tavallaan niin sanottu base camp, eli sähköistetty telttaleiri, joka sitten siirtyi esimerkiksi mönkijöillä tai maastoautolla. Ja sitten tästä meidän tukikohdasta me tehtiin riippuen paikasta, niin aina 10 kilometristä jopa 40 kilometrin mittaisia päivälenkkejä, joilla me sitten kierrettiin aina tämmöiset meidän etukäteen määrittelemät alueet. Tässä meidän tutkimuksen tavoitteena oli nimenomaan Sturmbokin ja sitten Icebergin Suomen puolen asemien kokonaisvaltainen kartoitus, eli siis käytännössä arkeologinen inventointi. Eli tämä tutkimus on nimenomaan ollut kartoitustutkimus ensisijaisesti. Jokaisesta kohteesta me ollaan kirjattu ylös niiden koordinaatit ja sitten myös erityispiirteet. Eli esimerkiksi vaikka säilyneisyys, tavaralöydöt kunkin kohteen alueella tai muut mahdolliset poikkeukselliset asiat. Suuri osa kohteista myös valokuvattiin, eli aina jos kohteessa oli jotakin tämmöistä poikkeuksellista esimerkiksi säilyneisyyttä tai juurikin tavaralöytöjä tai muuta dokumentoimisen arvoista, niin sitten ne myös valokuvattiin, eli tässä on näiden paikkatietoaineiston ohella kertynyt sitten huomattava valokuva ja videoaineisto. Ja sitten lisäksi myös useita kohteita myös 3D-mallinnettiin. Eli tämä oli ensisijaisesti Aleksin heiniä, tämä 3D-mallinnus. Ja siinä kanssa keskityttiin tämmöisiin keskeisiin kohteisiin, joissa oli jotakin tämmöistä
erityisen kiinnostavaa, mitä haluttiin sitten, tallentaa tämmöiseen laadukkaaseen 3D-malliin. Sitten hieman näistä tavaralöydöistä ja näistä kohteista ylipäänsä. Eli kun tavallaan puhutaan tämmöisestä entisestä sotatoimialueesta, niin silloin siellä on tunnetusti jäänyt jonkin verrankin sitä tavaraa. Ja koska tämä on ollut tämmöinen arktinen tai subarktinen alue, niin, ja ihmistoiminta on ollut äärimmäisen vähäistä tällä linjalla, niin se on sitten myös mahdollistanut sen, että nämä jäänteet on säilynyt monia muita tämmöisiä sotatoimialueita paremmin. Eli tässä esimerkiksi kuvassa näkyy tuommoinen saksalainen hyppymiina vielä laatikossaan. Tämäkin oli jäljellä siellä oksikialaiden suunnalla. Siitä on myöhemmin sitten tehty asianmukaiset ilmoitukset ja miina on nykyään hävitetty. No, ennen kuin syvennytään tarkemmin vielä tuohon itse linjaan ja niihin meidän tutkimuslöytöihin, niin tehdään tämmöinen pieni historia katsaus. Tämä on varmasti monelle tuttua, mutta tämä on myös hyvä käydä nopeasti läpi. Eli saksalaisjoukkoja oli kesästä 1941 lähtien enenevissä määrin Lapin alueella. Tämä kaiken toiminnan perusteena oli oikeastaan Petsamon nikkeli, ja se oli käytännössä elintärkeä resurssi Saksan sotakoneistolle. Ja sitten Saksa halusi huomattavilla eforteilla suojata sen nikkelin tuotannon. Ja jopa niinkin pitkälle, että Saksa myös valmistautui Suomen irtautumiseen sodasta aina loppusyksystä 1943 lähtien. Ja eli vuonna 1943 valmistauduttiin jo siihen, että Suomi joko irtautuisi sodasta itse tai mahdollisesti romahtaisi Neuvostoliiton hyökkäyksen tai tämmöisen johdosta. Ja tätä varten alettiin sitten rakentamaan myös näitä puolustusasemia Lapin poikki, joihin sitten pohjaa tämä koko Petsamon ja ylipäänsä sen Pohjois-Norjan puolustus. Pysyviä puolustusasemia alettiin rakentamaan Karesuvannon ja Ivalon suuntaan. Ja niillä haluttiin muun muassa välttää se, että saksalaiset eivät jäisi vaikkapa Muttiin sinne Pohjois-Norjan alueelle, että Petsamo-tuotanto pysyisi edelleen myös haastavammissakin tilanteissa kunnossa. Mutta sitten se todellisuus, miten tämä lähti sitten etenemään siinä loppuvuodesta 1944, niin oli ehkä hieman toinen kuin miten saksalaiset sen alun perin suunnitteli. Joo, sitten äskeistä historiaa niin hieman karttamuodossa usein helpottuu hahmottuu hieman paremmin toi kerronta, että Karesuvannon asema tässä tapauksessa meinaa siis Sturmbok ja Eisbär-linjojen muodostamaa kokonaisuutta tuolla lännessä. Sitten Schutzwall puolestaan tuossa Ivalon eteläpuolella Tankavaaran korkeudella. Ja sitten Petsamossa tuon Petsamon kaivoksia ympäröivä puolustuskehä ja sitten Litsajoen rintama, eli se pisimmälle, minne saksalaiset Eduard Dietlin johdolla pääsi hyökkäämään Murmanskia kohti silloin kesällä 1941. Eli 20. vuoristoarmeijalla saksalaisten siis joukolla Lapissa niin oli käytössään 3 armeijakuntaa tässä, kun tullaan vuoteen 1944. Ja näistä kukin miehittäisi yhden näistä puolustusasemista sitten, kun tämä operaatio Birke laitettaisiin käytäntöön. Eli Sturmbokin miehittäjäksi tulisi 18. vuoristoarmeijakunta noin 2 divisioonan voimilla. Ja se oli tähän mennessä sotinut tuolla niin kuin eteläisimpänä Uhtuan ja Kiestingin suunnilla. Eli hyvinkin kaukaa sieltä Karjalan korpimailta nämä joukot siirtyisivät tuonne uusiin asemiin. Nämä tosiaan aloitettiin Hitlerin ohjeen perusteella tämä suunnittelu siinä jo syksyllä 1943 aika hitaasti
alkuun ja vähän vastentahtoisestikin saksalaiskomennon puolelta, niin nämä hahmottu nämä suunnitelmat. Ja esimerkiksi 20 vuoristoarmeijan komentaja Dietl oli aika skeptinen tämän operaation onnistumisedellytyksistä. Mutta yhtä kaikki sotilaat tekee työtä käskettyä. Asemia tiedusteltiin keväällä 1944 ja rakennustoimet alkoi sitten kesällä 1944. Joo. No, rakentaminen oli täydessä käynnissään sitten, kun Suomi irtautui sodasta syyskuun alussa. Ja no, siinä vaiheessa vielä oikeastaan heti tämän myötä niin operaatio Birkke aktivoitiin, asemien rakennus jatkui ja nämä joukot irtautui asemista itärajalla ja lähti kohti Sturmbok-linjaa ja muita näitä pysyviä puolustusrakenteita. No, nyt kun oltiin edetty syksyyn 1944, niin Saksa alkoi olemaan varsin epätoivoisessa tilanteessa. Varmastikin moni sotahistorian harrastaja tietää, mitä päärintamilla tapahtui siinä. Tietynlainen luhistuminen oli käynnissä ja paine sekä itä- että länsirintamalla kovaa. Niin tässä tilanteessa ei nähty enää erityisen realistisena pitää näitä operaatio Birken asemia. Niiden huolto oli ylipäätään hyvin vaikeaa, etenkin siellä kautokeinon suunnalla, eli tässä Sturmbokin naapurissa. Toisaalta sitten Saksan varusteluministeri Albert Speer totesi, että Saksalla kyllä riittää nikkelivarastoja vielä muutaman vuoden sotimiseen. Ehkä siinä vaiheessa nähtiinkin jo, että ei tämä tule enää kauhean pitkään jatkumaan. Itävallasta löytyi myös uusia nikkeliesiintymiä, eli se Petsamon merkitys alkoi hiljakseen vähän vähenemään. No sitten ehkä tietynlaisena, tämän kehityksen myötä niin jo lokakuun alusta 1944 niin päätettiin jatkaa tätä operaatio Birkkeä operaatio Nordlichtilla, eli jättää kokonaisuudessaan tämä Suomen alue Lapissa ja vetäytyä Lyngen vuonon taakse paljon lyhyemmälle puolustuslinjalle tuolla Pohjois-Norjassa. Ja no, tätä kehitystä sitten entisestään vauhditti se, että Neuvostoliitto hyökkäsi Petsamon rintamalla. No, suurhyökkäyksen muodossa Stalinin 10. isku, tämmöinen strateginen hyökkäys siellä, ja mursi nämä puolustuslinjat sillä suunnalla, jolloin näillä Birken muilla puolustustasoilla ne tavallaan menetti merkityksensä, ja ne miehitettiin vain väliaikaisesti siinä vetäytymisen yhteydessä. No, minkälaiset asemat tänne käsivarren Lappiin sitten saksalaisilla muodostui? Mennään hieman ajassa taaksepäin, niin kuten aiemmin jo mainitsin, niin maaston tiedustelu oli aktiivista keväällä 1944. Siitä on tämmöinen hieno valokuva-albumikin, minkä kuvia tuossa aiemmin oli, kun keväthangilla tiedusteltiin nämä Lätäsenon länsipuoliset tunturit ensimmäiseen kertaan. No, sitten tarkempi maaston tiedustelu käskettiin heinäkuussa, rakennustoiminta alkoi elokuussa ja sitten niin sotavangeista, rakentajapioneereista kuin tämän organisaation Todtin siviilityöntekijöistä koostuvat osastot rakensi noin 3 kuukauden ajan näitä asemia siitä elokuulta lokakuuhun. No, toisaalta tämä Iceberg, sivustan suoja-asema tuolla pääosin Norjan puolella, niin se oli erilainen tarina, se rakentui vasta miehittävien joukkojen toimesta sitten marraskuulla 1944, siitä vähän enemmän tuonnempana. Mutta tosiaan sitten kun miehittävät joukot saapui loppuvuodesta 1944, ne jatkoi rakennustoimia asemissa ja miehitti niitä aina tuonne tammikuuhun 1945 asti. Sitten vähän ehkä tämmöiseen sotilaallisempaan näkökulmaan tuohon, että rakennustoimet tai rakentajaosastot oli jättäneet Sturmbokin ja nämä miehitysjoukot saapu, niin minkälainen puolustusryhmitys sitten tänne Lätäsenon länsipuolisille tuntureille muodostui? No, Sturmbok on tämä pääpuolustusasema tuolta Ruotsin rajalta etelässä, niin aina tuonne Kalkkuaivitunturille asti. Pituutta sille kertyy yhteensä noin 30 kilometriä
jos menee etulinjaa pitkin eikä ihan linnuntienä, niin matka on vielä pitempi. Ja sen miehitti tämä 7. vuoristodivisioona. Kaikin puolin laadukas taistelujoukko, kokenut vuosia siellä Karjalan korpimetsissä taistellut divisioona vahvuudelta yli 12 000 miestä tässä vaiheessa. Kalustoakin, tietenkin tässä vaiheessa sotaa kalustosta oli puutteita myös, mutta niin tykistön, panssarin torjunnan kuin aselajijoukkojen osalta ihan suhteellisen moitteettomassa kunnossa oleva divisioona. No, kun ryhmityskarttaa vähän katselee, että toi on niin kuin meidän maastodatan ja noiden historiallisten aineistojen perusteella koostettu tuommoinen katsaus, niin huomaa, että etelään painottuva tuo puolustuksen painopiste on. Eli siellä kulkee tuo Käsivarren tie, joka menee Muonion ja Skibotnin välillä, halkoo etelärajaa seuraillen niin aluetta, niin puolustuksen painopiste oli sillä suunnalla. Siellä oli niin panssarintorjuntaa kuin joukkoja eniten. Eli siinä toi eteläisemmän rykmentin vastuualue noin 8 kilsaa leveä siinä, missä pohjoisemman sitten on jo melkeinpä tuplasti, ehkä linnuntieltä 14 kilsaa tai näin. Tällä divisioonalla oli käytössään nämä 2 vuoristojääkärirykmenttiä. Jalkaväki oli niihin koostettuna. Sitten divisioonan komennossa itsessään, niin siellä oli tämmöinen erillisiä jääkäripataljoonia, 2 kappaletta yhteensä, ja sitten tiedustelupataljoona. Eli jalkaväen määrä noin 10 pataljoonaan, jota sitä sitten tuettiin 4 tykistöpatteristolla. Eli sekä tulivoimaa että miehiä oli varsin runsaasti. Pohjoisosissa kuitenkin puolustus oli enemmän tukikohtamaista, ei tämmöistä yhtenäistä etulinjaa. Ja mitä pohjoisempaa menee, sitä ohuemmaksi ryhmitys muuttuu. Joo, sitten puhutaan hieman näistä ehkä tarkemmin näistä tämän Sturmbok-linjan eri osista. Eli tässä on, näette tässä tämän linjan kaikista eteläisimmän osan, eli tämän Järämän alueen puolustuslinjat. Ja siinä, kuten nähdään, niin siinä on toi linjat, tai tämä puolustusasemat halkaisee keskeltä toi Käsivarren tie, joka oli ainut vetävä ura täällä tähän aikaan ja oikeastaan käytännössä edelleenkin. Ja tänne etelään oli painotettu runsaasti muun muassa panssarin torjuntaa. Sitä oli 3 eri tasalla. Sitten siellä oli peruskallioon louhittuna juoksuhautaa ja korsuja. Ja yleisesti ottaen voidaan sanoa, että tämä oli tämmöinen niin kuin Käsivarrentien lukko, tämä Järämän asema. Siinä oli, jos mikäli vihollinen olisi tästä päässyt murtautumaan läpi, niin koko muu puolustusryhmitys olisi ollut nopeasti hyvinkin isoissa ongelmissa. Kuten siitä ehkä myös huomaatte, niin alueella sijaitsee nykyään myös tämmöinen pienehkö museo, jossa esitellään tätä sotaa Käsivarren Lapissa yleisesti ottaen. Ja sitten samalla museon yhteydessä on myös restauroitu useampia näistä korsuista ja pesäkkeistä. Eli ihan kiinnostava paikka käydä, mikäli haluaa nähdä, miltä se on suurin piirtein näyttänyt silloin aikoinaan. Tässä on tämmöinen pieni visualisointi Käsivarren tien viereisistä panssarintorjunta-asemista. Eli tässä on tämä tie, niin se menee Kilpisjärvelle päin, ja siinä ei välttämättä huomaa tähän vuoden aikaan kesäisin mitään erityisen ihmeellistä tässä, eli siellä puut suojaavat tätä puolustusryhmitystä aika hyvin, mutta sitten kun vilkaistaan tätä talvimaisemaa, niin näette, että siellä on tuommoinen selkeä panssarintorjunta-asema hahmottuu erittäin hyvin tuolta metsän siimeksestä juoksuhautoineen ja muine lähipuolustusasemineen. Eli kuten tuosta näkee, niin panssaritorjunta oli asetettu juurikin tähän tien, aivan tien viereen. No, kun lähdetään hieman
pohjoisemmaksi tästä Sturmbok-linjasta, niin päästään ensimmäiselle paljaslakiselle tunturille, eli Nunastunturille. Tämä oli keskeinen ja hallitseva maastonkohta. Nunastunturilta oli äärimmäisen hyvä tähystää hyvinkin pitkälle, ja sinne oli myös asetettu hyvin runsaasti puolustusta, oli panssarin torjuntaa moneen suuntaan, konekivääriasemia, myös sitten granaatin heittimiä sun muuta. Nunaksen takana, kuten huomaatte, niin oli myös suuret huolto- tai tämmöiset selustaryhmitykset, joissa oli niin erinäisiä parakkeja kuin vaikka talleja ja muita vastaavia. Nunaksella tämä juoksuaudot on hyvinkin yhtenäisiä, eli puhutaan tuommoisesta yhtenäisestä pitemmästä pätkästä. Tässä on alkukeväästä alkukesästä, niin kanssa, että miltä tämä näyttää nykypäivänä käytännössä silloin, kun siinä ei kasvillisuutta vielä ole. Eli siinä on noi puolustavien ryhmien kursut, on siis todella lähellä toisiaan, ja sitten on tuommoinen yksinkertainen yhtenäinen juoksuhauta, jossa se puolustus on ollut tarkoitus toteuttaa. Eli tässä on ollut siis hyvin runsaasti joukkoja asettaa melko sinänsä lyhyelle matkalle. Ja sitten tässä on myös vielä tämmöinen erilainen visualisointi tästä, eli minkälainen tämä millä tavalla nämä on näkynyt aikaisemmissa ilmakuvissa versus sitten nykyään. Ja tuossa on myös sitten kuva korsusta kesäasussaan. Eli noi on erittäin hyvin näkyy vielä tänäkin päivänä nämä korsut sieltä. Jos nuokselle lähtee, niin ei käytännössä voi olla törmäämättä näihin saksalaisiin puolustuslinnoituksiin. Sitten jatketaan katsausta pohjoisempana, eli nyt käytännössä niin kuin aika lailla maantieteellisesti keskivaiheella tätä Sturmbokin aluetta, Jorboaivin seudulla, niin täällä alkaa ryhmitys muuttumaan hieman jo tämmöiseksi niin kuin harvemmaksi, eli tämä on sen niin kuin, ei enää painopistealuetta, mutta kuten karttaesityksestäkin tuossa näkyy, niin yhtenäistäkin puolustusasemaa löytyy vielä tuolta Jorboaivin rinteiltä, mutta muuten tuolla on tuommoista hajanaisempaa ryhmän pesäkkeiden tai sitten pienimuotoisten tukikohtien muodostamia puolustusasemia. No, Jorboaivissa on semmoinen erikoisuus, että Sturmbokilla yleisesti tämä niin kuin, puolustusta ei kauheasti ole syvyydessä, eli se on aika lailla tämmöinen yhtenäinen, vähän old school puolustuslinja siinä mielessä. Mutta Jorboaivilla tuo näkemys on ollut erilainen. Siellä on kaksi harjannetta. Tuossa edustalla tämä Jorbavarrin tämmöinen metsäinen harjanne, mihin on tehty tämmöinen Gefechtsvorpost, eli taisteluetuasemalinja. Eli ihan korsuista ja ryhmän kokoisista niin kuin pesäkkeistä koostuva tämmöinen ovikello. Ja sen ideana on ollut pysäyttää toi vihollisen tiedusteluhyökkäykset ja muutenkin toimia sellaisena etuhälytyksenä, joka sitten väistyy suuremman vihollishyökkäyksen edestä. Puolestaan tuolla Jorboaivin rinteellä sitten niin kuin kartan länsiosissa, niin siellä on se pysäyttävä tasa, eli tämmöistä vahvaa juoksuhautaa ja panssarintorjunta-aseita ynnä muuta tämmöistä raskaampaa kalustoa. Granaatiheittimet löytyy hyvin sieltä tunturin vastarinteeltä, eli siellä on hyvät tuliasemat niin 8-senttisille heittimille, keskiraskaille siis, kun taas tämmöisille 10-senttisille Nebelwerfer-mallin heittimille. No, tässä vielä jos saa edellisen kartan hetkeksi, Emil, niin sen anekdootin voin vielä tässä kertoa, että nämä pienemmät kartat, mitkä näissä näkyy, niin nämä on saksalaisten itsensä tekemiä tämmöisiä linnoitussuunnitelmakarttoja. Näissä on se hauskaa, että saksalaiset on pääosan paikoista nimennyt saksalaisittain, Kristallgrat, Edelweiss, Stellung, muun muassa tältä kartalta näkyy. Tämä on ollut pääosin täysin kartoittamatonta erämaata siinä vaiheessa, kun saksalaiset rupesivat rakentamaan asemiaan ja kartotti sen erämaan samalla, joten heillä on ollut ehkä jopa ihan hyvä peruste nimetä nämä paikat oman makunsa mukaan.
No siinä vielä ilmakuvaa Jorbo Aivin asemista, se pitkä juoksuhauta, mikä tuossa kartallakin näkyy. Tältä se näyttää tuota ilmasta käsin. Siellä on noita samaisia korsukuoppia kuin mitä löytyy noista aiemmistakin kuvista. Korsut on rakennettu loppupeleissä aika hepposiksi täällä Sturmokasemassa. Et jo ihan käskyssä niin on määritetty, että niiden täytyy kestää vain tämmöisen raskaan konekiväärin tulta, joka on hieman omituista, kun miettii, mihin korsuja yleensä käytetään, eli tykistötulelta suojaukseen. Mikä lienee syynä taustalla? Tietenkin rakennusmateriaalit on pitänyt tuoda aika kaukaa. Tämä on pääosin paljakkaa, eikä tunturikoivusta paljon korsua voida rakentaa. Hyvä. Sitten päästään Sturmoklinjan ihan pohjoispäätyyn, eli Kalkkoaivin tunturille. Siellä tämä yhtenäinen etulinja on jo, tai yhtenäinen taisteluhauta ainakin, on unohdettu täysin. Eli tämä puolustusryhmitys koostuu tämmöisistä ryhmän pesäkkeistä, jotka toki tukee toisiaan. Eli se on yhtenäinen se puolustusryhmitys sikäli, mutta vaan paljon kevyemmällä miehityksellä pidetty. Tietenkin täällä ollaan täysin paljakalla, joten tämmöinen ainakin päiväolosuhteessa visuaalisesti pystyy hyvinkin hallitsemaan näitä paikkoja pienemmälläkin ihmismäärällä. Mutta aina se granaatinheitti, mistä löytyy kuitenkin taistelijoiden tukena, eli vastarinteillä täälläkin on niitä. Ja sitten tuolla Kalkkoaivin ja Suvikeron välisessä laaksossa, missä on nykyään autio Tupakin, niin siellä on ollut tämmöinen laajempi huollon ryhmitysalue. No, Kalkkoaivilla ollaan tietenkin linja aivan pohjoispäädyssä, joka rakennettiin ja miehitettiin viimeisenä, niin siellä on paikoin jäänyt vähän hommat myös kesken. Eli talvi on jo tullut, ja siinä vaiheessa, kun lokakuun viime päivinä miehistö tuonne saapuu, niin selkeästi on piikkilankarullat jäänyt levittämättä. Liittyyköhän sitten siihen, että alijohtaja ei ole vaatinut alaisiltaan kauhean paljon tai muuta. Yhä vieläkin ne on siellä Kalkkoaivin päällä ne piikkilankakerät. Toinen, mitä aika paljon tuolla erottuu, niin on tämmöisiä lahonneita puukasoja, eli on tuotu korsukuopan viereen vain puut, jotka vieläkin siellä lahoaa. Korostuu taas se, että ne on tuotu aika kaukaa. Et on arkistodokumenttien perusteella hakkuupaikkoja ollut 100 kilometrin päässä tästä puolustusasemista. No, sitten voidaan myös hieman katsahtaa sitä, että mitä sieltä kentältä tarkalleen ottaen löytyy ja miltä nämä äsken esitellyt asemat, niin miltä ne näyttää sitten käytännössä siellä paikan päällä. Tässä on muutamia hyviä esimerkkejä. No, tietysti sotimisen jälkiä löytyy edelleen, eli tuolla vasemmassa yläkulmassa kasa tykistön hylsyjä siellä kevyestä tykistä. Sitten on tuolla oikealla yläkulmalla esimerkki sitten tästä panssarin torjunta-asemasta, mistä tuossa paljon mainittiin. Eli paikoin ne jouduttiin tosiaan rakentamaan todella tämmöiselle aavalle paljakalle, jossa sitten on esimerkiksi tämmöisen niin kuin ilmasuojan mahdollisuudet olleet äärimmäisen rajalliset. Panssaritorjuntatykillä on ollut tämmöinen suoja, jonkinnäköinen puusta rakennettu suojakorsu, mutta ne on ollut kyllä siellä todella paljaissa paikoissa. Oikealla alakulmassa näkyy sitten juoksuhautaa, eli paikoin juoksuhauta on säilynyt edelleen, tai siis taisteluhauta on säilynyt edelleen hyvinkin siis täyttymättömänä, varsinkin tämmöisissä kuivemmissa maastoissa, niin siinä on käytännössä varpuja kasvanut päälle, mutta ei sen enempää, eli oikein kuljettavassa muodossa edelleenkin. Vasemmassa alakulmassa taas nähdään teräskaarikursu, eli tämmöinen teräselementeistä kasattu ryhmän korsu. Ja niitä on enemmän sitten muun muassa Kilpisjärvellä ja siellä Norjan puolen asemissa, mutta täällä Sturmbokissa niitä on oikeastaan vain muutamia kappaleita siellä linjan eteläpuoleisissa asemissa. Mutta kuten tästä näkyy, niin edelleen ovat täysin pystyssä, vaikkakin ilmeisesti räjäytetty aikoinaan, kun suomalaiset näitä asemia raivas näistä mahdollisista saksalaisista ansoista.
No sitten vähän näitä muita majoitteita. Todella suuri osa tästä meidän tutkimuksesta niin on ollut sitä, että kartoitetaan erilaisia majoitteita. Eli majoitteita on ollut hyvinkin laajalti, on ollut tämmöisiä vaneriteltoja, kuten tuossa näkyy vaneriteltan pohja tuossa vasemmalla yläkulmassa, ja siellä myös sitten tuommoisia elämisen jälkiä siellä sitten pohjalla, eli peltitölkkiä ja mahdollisesti jotain sotilaiden omia henkilökohtaisia tavaroita. Sitten tuossa oikealla ylhäällä on esimerkki tämmöisestä puisesta, ihan siis rakennuksesta. Vasemmalla alhaalla on taas ihan kunnon korsu, ja se on sitten romahtanut vuosien saatossa. Korsuissa on usein ollut tämmöinen juurikin tämmöisen hieman heikohko katto verrattuna sitten vaikka semmoisiin, tai siis perinteisempiin korsuihin, joita löytyy sitten monesta muusta paikasta, joissa on vaikka useassa kerroksessa hirsiä, mutta Sturmbokissa nämä kaikkien korsujen katot on käytännössä romahtanut jo nykypäivänä, mutta ikkuna menneisyyteen on silti edelleen pystyssä. Ja sitten täällä oikeassa alakulmassa on taas esimerkki tähystysasemasta, eli siitä voi hieman hahmottaa sitä, että minkälaisia mahdollisuuksia tämmöiseen tähystämiseen tämä paljakka antaa. Eli näkyvyys on ollut erittäin massiivinen, näitä asemia varsinkin siellä linjan pohjoisosissa on ollut äärimmäisen vaikea, ellei lähes mahdoton varsinkaan valosalla lähestyä mistään suunnasta siten, että niitä etenevää vihollista ei olisi huomattu. Täällä on sitten myös tämmöisenä ehkä pienenä anekdoottina tietyllä tapaa tässä esimerkkejä näistä erinäisistä kamiinoista. Eli siellä on ollut talvella on ollut hyvin kylmä, eli kaikissa majoitteissa on tietysti tarvittu jotakin, jolla lämmittää, koska siellä on ollut kymmeniä asteita pakkasia pahimmillaan joulu-tammikuun vaihteessa 4-4-4-5. Ja näiden kamiinoiden mallit on todella, todella vaihtelevia, ja niitä löytyy sieltä maastosta edelleen paljon. On ollut tämmöisiä selkeästi vähän siviilityyppisiä, kuten tuolla vasemmassa alakulmassa, mutta sitten oikeassa alakulmassa näkyy myös tuommoinen hyvin epätoivoinen kamiinamalli, joka on tehty ilmeisesti käsikranaattilaatikkoon. Ja siinä on kaikessa yksinkertaisuudessaan kirveellä lyöty ilmanottoaukkoja ja sitten puhkaistu tämmöinen reikä piipulle siihen päälle. Eli voitte kuvitella, että siellä on ollut paikoin aika kylmää ja ankeaa myös näillä majoitteiden sisällä. No sitten on myös nämä komentopaikat kertoo myös sitten omaa tarinansa viestikalustosta, eli esimerkiksi näitä tämmöisiä varistoja ja apustoja löytyy edelleen suuret määrät näiden komentopaikkojen läheisyydestä, ja tämähän on semmoista tavaraa, että tämä ei oikein niin kuin hajoa eikä sinne luontoon niin kuin katoa muuta kuin sitten hiljalleen lehtikerroksen ja biomassan alle, mutta tässä on esimerkiksi divisioonan komentopaikalta niin näitä käytettyjä paristoja. No, sitten on ollut myös esimerkkejä siitä, että Sturmbokissa käytiin myös ilmasotaa, eli oikeastaan loppupeleissä ilmasodan käynti oli hyvin, hyvin merkittävä osa tätä sotatoimintaa, mitä Sturmbokissa nähtiin. Eli suomalaiset teki useampia pommituslentoja eri paikkoihin, ja niissä myös saksalaiset sitten kärsi jonkin verran tappioita. Ja nämä ilmapommien pyrstöjä esimerkiksi saattaa edelleen löytyä sieltä täältä, myös vaikka sirpaleita ja muuta. On oikeastaan paikoin melko helppokin edelleen löytää, ja kraaterit näkyy hyvin monin paikoin. Eli tämä ilmasota on ollut ehkä, voisi tietyllä tapaa sanoa, että ehkä jopa merkittävämpääkin kuin sitten perus jalkaväen sotiminen, joka keskittyi pääasiassa vain partiokahakoihin täällä linjan eri alueilla. No niin, sitten Sturmbokin katsauksen jälkeen siirrytään vielä vähän pohjoisempaan ja jos mahdollista, niin vielä heikommin tunnetun puolustusaseman historiaan. Eli tämä Sicherungsfront kautokeino, myöhemmin Eisbär-linjaksi nimetty puolustusasema täällä Sturmbokin pohjoissivustalla
niin, sen historia on ollut hyvinkin heikosti tunnettua, etenkin suomenkieliset lähteet on ne on ollut anekdotaalisia mainintoja, että tämmöinen puolustusasema on ollut olemassa, mutta sen nykytilasta tuolla Suomen puolella niin ei ole ollut juuri minkäänlaista tietoa. Se on myös äärimmäisen hankalasti saavutettava paikka, toi tuolla kartallakin rajan pinnassa näkyvä puolustusasemat, että Sturmbokinkin tuolta päähuoltotietä, Kalkkoaivin tietä, kun lähtee liikenteeseen, niin yli 50 kilsaa saa edetä mönkijöillä erittäin heikkokuntoista uraa, että sinne pääsee. No, nämä asemat suunniteltiin aluksi tuonne rajan tuntumaan, eli siinä vaiheessa, kun Birkkejä vielä suunniteltiin Birkken asemia pysyviksi puolustusasemiksi, niin ne piirrettiin, jopa tiedusteltiin sinne ja merkittiinkin maastoon tuonne rajan tuntumaan. No siinä, kun Sturmbokilla oli rakennustoimet täydessä käynnissä, niin näiden asemien rakentamista kuitenkin viivyteltiin. Resursseja oli rajallinen määrä ja tämä huollon järjestäminen tänne kautokeinoon oli niin kuin erittäin hankalaa. Se tie sinne oli poikki talvikauden, joka kestää 8 kuukautta tuolla päin Pohjolaa. Eli siinä oltaisi myös jouduttu varastoimaan tarvikkeita aivan niin kuin äärimmäinen määrä, jos se prikaatilla miehitetään ne puolustusasemat. No, lopulta kuitenkin, kun operaatio Nordlicht lähti käyntiin ja näistä tuli vain väliaikaisesti miehitettäviä asemia, niin nämä rakennettiin miehittävän joukon toimesta ja vain väliaikaista taistelua varten. Mutta puolustuksen ryhmitys oli täällä hyvin erilainen tuollaiseen prikaatiin. Prikaatilla oli miehiä vain reilu 3000 tässä vaiheessa sotaa, joten siitä tuli komppanian tukikohtia hallitsevissa näissä maaston kohdissa ja ympäripuolustettavuus, mutta toisaalta myös tämmöinen aktiivinen liikesodankäynti olisi ollut siellä se taistelutapa. Sitten kun mennään vähän tuommoiseen enemmän taktiseen karttaan ryhmityksestä alueella, niin saa hieman enemmän kuvaa siitä, miten saksalaiset sinne asettui. Tuolla kautokeinossa kartan aivan tuolla itäosissa, niin siellä oli aiemmin jo saksalaisilla toimintaa, Luftwaffen lentokenttä ja tutka-asemakin. Ja operaatio Birken rakennustoimien myötä sinne alettiin kasaamaan rakennustarvikkeita, ja tuonne Adjit-tunturille rakennettiin myös tämmöinen langaton viestiasema kommunikaatiota varten. No, tuohon sitten pataljoonat, 3-pataljoonainen prikaati ryhmitty kartassa näkyvällä tavalla, eli kaikki nämä mustat väkäset kartalla niin on noin komppanian tukikohtia sitten erämaassa, josta käytiin tämmöistä, lähetettiin jatkuvasti partioita ja käytiin hyvinkin tämmöistä aktiivista partiosodan käyntiä ja liikkuvaa puolustusta. On ihan toinen tarina, että miten tämä 139. vuoristojääkäriprikaati, joka tämän miehitti, niin soveltui tällaiseen aika haastavaan taistelutehtävään tässä vaiheessa sotaa. Tämä oli toki hyvinkin tämmöinen kunniakkaan historian omaava joukko, eli tämä oli ollut Eduard Dietlin rykmentti Narvikin taisteluissa vuonna 1940 ja oli siellä niittänyt mainetta ja kunniaa. Mutta niin kuin monilla saksalaisyksiköillä, kun ruvetaan tulemaan sodan loppuvaiheeseen, niin tämäkin oli kärsinyt kovia tappioita kesän 44 taisteluissa tuolla itärajalla ja saanut varsin puutteellisesti koulutettua miehistöä sitten riviinsä. Ja sen lisäksi myös kalustosta oli jatkuva puute tässä vaiheessa. Et anekdootteina niin ton kautokeinoa miehittäneen pataljoonan sotapäiväkirja on säästynyt Moskovan sotasaalisarkistoissa ja sieltä käy ilmi, että nämä joukot oli aika lailla helisemässä tällä alueella näiden olosuhteiden kanssa. Yhteistoiminta vaikka saamelaisten kanssa takkus pahasti, eli he olisivat tarvinneet saamelaisilta muun muassa porojen kanssa apua ja muutenkin halusi käyttää heitä oppaina, mutta tästä ei sotapäiväkirjan mainintojen mukaan, niin saamelaiset oli liian epäluotettavia näihin tehtäviin. Ne lähetti myös erittäin kunnianhimoisen kaukopartion tuonne Suomen rajaa tiedustelemaan, ja se päätyi siihen, että lähes kolmasosa partion vahvuudesta menetettiin paleltumien takia, ja sinne jouduttiin lähettämään huomattavan suuri evakuointiosasto, ja muun muassa siis Stork-lentokoneita hakemaan
poikia takaisin. Eli hankalaa oli noissa olosuhteissa. Tässä voi ehkä vielä mainita myös sen, että me ollaan kartoitettu Iceberg-linjasta tuolla toi sinisellä ympyröity alue, eli tuolla ihan Suomen puolella olevat asemat ja sitten tuossa Norjan puolella noi läheisimmät pari tukikohtaa. Kyllä, eli ollaan tavallaan aloitettu sen kartoittaminen, no ehkä suomalaisnäkökulmasta perusteltavalla tavalla, mutta tietyllä tavalla hankalimmassa mahdollisesta päädystä, jolta olisi tavoitteena viedä kartoitustoiminta ehkä jo ensi kesänä loppuun sitten Norjan puolella. No, tuossa on esimerkki vähän detailitasolla tuommoisesta Icebergin näistä tukikohdista. Hirvasvuopiossa joen molemmin puolin sijaitseva noin komppanian tukikohta, kokonaisuus. No, siellä on ympyrä, tämmöinen joka suuntaan siilipuolustus, partiotukikohta, tyylinen ratkaisu. Tuolta löytyy joen tuolta itäpuolelta, niin tämmöinen vähän laajempi tukikohta, missä on myös selkeästi ollut hevosten majoitteita ja korsujakin, sekä sitten pari jalkaväkikanuunaa epäsuoran tulen tämmöisenä epäsuoraa tulta tarjoilemassa. Mutta selkeästikään nämä ei ole ollut mitenkään kauhean passiiviseen toimintaan kehitettyjä nämä tukikohdat. Tämä osuus Icebergista oli miehitettynä vain kaikkein lyhimmän aikaa, eli noin kuukauden ajan aivan siinä joulukuun, pahimpaan kaamoksen aikaan joulukuussa 44, ja se kyllä näkyy täällä myös näiden linnoitteiden laadussa. Siinä vielä vähän tuommoista lähemmäs zoomattua visualisointia Siegenin tukikohdasta, joka on tästä hieman etelään joen, tämän Lätäsenojoen länsipuolella, Icebergin kaikkein läntisin tukikohta. Se on tämmöinen spiraalimainen juoksuhauta harjun rinteelle kaivettuna. Tämä on ollut selkeästi aika helppo paikka kaivaa, koska pienelläkin osastolla on saatu aika vaikuttavat asemat aikaiseksi. Mutta tältä vuoristojääkäriprikaatilta puuttui käytännössä monet aselajoukot. Sillä ei ollut esimerkiksi pioneerikomppaniaa, joka oli lähetetty muihin tehtäviin, joten ne joutuivat aika lailla kaivamaan ihan omatoimisesti asemansa näihin tukikohtiin. Eli siellä on kyllä Lapio heilunut joulukuun pimeinä päivinä vuonna 1944. Kyllä, tutkimuksessa meidän tämmöinen oma tukikohtamme perustettiin se tänne Siegen kukkulan päälle, ja sieltä sitten lähdimme näille matkoille. Se oli ihan kiehtovaa herätä keskeltä saksalaisryhmitystä joka aamu. Tässä näkee hieman nyt sitä yleistä maisemaa siellä täällä suunnassa juurikin. Eli aika erityyppinen paikka, tämä varsinkin Lätäsenojoen varrella oleva Iceberg täällä Suomen puolella, kuin sitten Sturmbock, joka on ollut huomattavasti helpompaan maastoon pääosin rakennettu. Eli täällä puhutaan tämmöisistä valtavista vetisistä suojajärvialueista, tiheistä tunturikoivikkometsistä ja vastaavista. No, tämä myös kertoo siitä nämä tietyt löydöt alueelta, että siellä on muun muassa purkkiruokaa ja nautittu ja myös viiniä tai muita alkoholijuomia, koska joukot on paikoin ollut ilmeisestikin aika eristyksessä niissä omissa tukikohdissaan sään ja muiden olosuhteiden vuoksi. Ja sitten myös näitä merkkejä tästä sotilastoiminnasta löytyy paikoin siinä. Esimerkiksi vaikka tämmöinen konekiväärivyö pilkistää sieltä sammalmättään alta. Varsinaisia jalkaväen taisteluita tällä alueella ei ole ainakaan meidän tietämyksen mukaan käyty, mutta sitten me ollaan löydetty tutkimuksessa ilmasodan käydistä täälläkin viitteitä, eli siellä on suomalaiset pommit ovat iskeneet myös tänne Icebergin suuntaan. No, sitten voidaan hieman puhua näistä sotavangeista. Eli sotavangit on semmoinen yksi teema, joka liittyy Sturmbockiin lähes
erottamattomasti. Eli Sturmbock-linjan rakennustoissa käytettiin huomattava määrä vankeja osana tätä linnoitusorganisaatiota. Vuosien varrella vangeista on esiintynyt erinäisiä arvioita. Välillä on puhuttu jopa yli 3000 vangista, joka siellä olisi ollut töissä, mutta näissä on ilmeisesti mennyt se koko rakentajaosaston koko ja sotavankien määrä sitten välillä ehkä hieman sekaisin. Meidän arvion mukaan siellä on ollut vankeja töissä todennäköisesti noin 1000-1500, mutta tämä määrä on vaihdellut sitten hieman tässä rakennuksen eri vaiheissa. Vangit oli arvokas työvoima tätä Sturmbockia rakennettaessa, ja näistä arkistodokumenteista on löytynyt viitteitä siitä, että saksalaisten tahtotila on nimenomaan ollut pitää näitä vankeja elossa. Eli toisin kuin sitten Norjassa ihan sodan loppuun kohden vuoden 1945 siellä puolella, jossa vankeja alkoi kuolemaan hirveät määrät, niin täällä näitä vankeja ei haluttu sitten samalla tavalla tapattaa, vaan pyrittiin pitämään heikossa, mutta edes jonkinnäköisessä muonassa ja muutenkin heikossa, mutta jonkin näköisessä toimintakunnossa. No, vangit sitten tosiaan Sturmbockin rakennustöiden jälkeen lähti pääosin Kilpisjärvelle ja Norjaan jatkamaan linnoittamista, mutta pienempiä osastoja jäi edelleen Sturmbockiin. Näiden kaikkien vankien lopullisesta kohtalosta ei ole edelleenkään tietoja, ja meillä on syytä olettaa, että todennäköisesti näitä myös tutkimattomia hautoja lienee myös Sturmbockin maastossa, koska kaikki Sturmbockissa olleet vangit eivät todennäköisesti sieltä elossa kuitenkaan lähteneet. Ja sitten me ollaan tehty muutamia tämmöisiä paikannuksia mahdollisille haudoille, jotka vaatii sitten jatkotutkimusta tulevaisuudessa yhteistyössä muun muassa arkeologien kanssa. Tässä on hyvä esimerkki sitten tästä päävankileiristä, että mitä sieltä löytyy. Paikoin tolpat on vielä osittain pystyssä. Meillä on syytä olettaa, että paikalliset on sahannut ne lumen aikana, jolloin siitä on jäljellä semmoinen noin reiteen asti ulottuva tolppalinja, joka sitten on helpottanut sitä työtä todella paljon. On helppo nähdä, että missä tarkalleen on kulkenut tämä vankileirin raja. Sitten siellä on, näkyy tuolta vasemmasta yläkulmasta, että siellä on selkeästi myös pyritty pitämään juurikin vankeja jokseenkin kunnossa, eli siinä on runsaasti peltitylkkejä, joka viittaisi siihen, että siellä on jotain sentään syöty vankileirin sisälläkin. Yleensä vankileirit oli rakennettu jonkinnäköisen vesistön ääreen, mutta sitten on myös meillä yksi esimerkki tuossa vasemmassa alakulmassa, että vankileirin sisältä on myös paikannettu muun muassa tämmöinen kaivo, joka on edelleen pystyssä. Ja sitten tuossa oikeassa alakulmassa on vähän näitä vankien työkalujen jäänteitä, rikkinäistä lapiota sun muuta. Nämä oli usein siellä vankileirin ulkopuolelta löyty sitten näitä tämän tyyppisiä tavaroita. No, tämä on sitten vielä tämmöinen nopea esimerkki siitä, että nämä arkistoilmakuvat on ollut todella, todella tärkeitä näissä meidän vankileirien kartoitustoiminnoissa, koska vankileireistä ei usein ole semmoisia laserkeilausaineistolla löydettäviä painaumia tai muita välttämättä jäljellä, mutta sitten sen sijaan noi parturoidut tai sitten tämmöisellä aidalla ympyröidyt alueet on ollut kuitenkin nähtävissä näissä arkistoilmakuvissa. Niiden perusteella me ollaan sitten pystytty näitä etsimään aivan paljon paremmin kuin koskaan ennen. Tässä vaiheessa tiedustelen meiltä, että on meidän aika jo käytetty ja vedetty vähän yliajallekin. Tässä on yksi teema vielä Robin viestiasemasta. Vedetäänkö, summataanko jo loppuun vai vedetäänkö tästä vielä 5 minuutin pätkä? Vedetään vielä se 5 minuuttia ja nopea summeraus, kiinnostava aihe, niin mennään teidän suunnitelman mukaan. Kiitos. Pahoittelut tosiaan, olimme hieman ruosteessa selkeästi, kun emme pysy aikamääreissä. Mutta tästä hyvinkin lyhyesti vaan, tästä löytyy aika hyvä pätkä myös tästä Ylen vaietut arktiset sodat -dokumentista meidän maastotutkimuksesta täällä Robin viestiasemalla. Mutta tämä on yksi tämmöinen Sturmbockista hieman erillinen kohde, mutta liittyy alueen puolustukseen.
viestiasema rakennettiin sinne, jotta täältä Sturmbok-linjalta pystyttäisiin pitämään, saataisiin viestiyhteydet kuntoon tuonne Iceberg-linjan suuntaan. Kuten siellä, kun käytiin karttoja läpi, niin siellä oli sitten tämä vastinpari Adjit-tunturin päällä. Tästä kohteesta tekee poikkeuksellisen se, että täällä on ollut hyvin harvinaista viestikalustoa siihen aikaan, ja langaton yhteys yli 50 kilometrin päähän on ollut varsin nykyaikaista teknologiaa silloin. Ja tämä on ollut pitkälti jäänyt huomioitta tämä asema sodan jälkeisessä historian kirjoituksessa. Tuossa vähän sitä aseman rakennetta. Tämä siis paikallistettiin Freiburgin sotilasarkiston arkistolöytyjen perusteella, ja sitten taas näitä arkistoilmakuvia käytettiin, että saatiin se hieman tarkemmin sinne Ropitunturin etelärinteelle paikannettua. Rakennettiin samaan aikaan kuin Sturmbok-asemakin, ja tosiaan tuo kalusto pyydettiin ihan erikseen Oberkommando der Wehrmachtilta, eli sieltä ylijohdolta Saksasta. Desimetritaajuuksinen radiolaitteisto oli siellä käytössä. Sitten kun saksalaiset lähti, niin ne piti kyllä hyvä huolen, että kalusto evakuoitiin mukana sitten pois. Eli näitä ei todellakaan ollut varaa räjäyttää tänne tunturin laelle. No sitten se on tietysti ollut sielläkin jotain jäämistöä sinne, eli kaikkea ei ole saatu mukaan. Ja tämä asema on meidän käsityksen mukaan räjäytetty myös sitten se itse rakennus pois lähdettäessä. Eli löytyy vaijeria, sitten tuolla on edelleen noinkin hyvässä kunnossa oleva tynnyri lentänyt räjähdyksen voimasta sinne alamäkeen, alarinteeseen. Siellä on ollut tätä viestikalustoa, se on tietysti tarvinnut sähköä, niin meidän oletuksen mukaan tämä tämmöinen betonilattia, mikä sieltä myös löytyi, on toiminut tämmöisen voimakoneen paikkana. Ja tämä oli melko, sanotaanko, absurdi kokemuskin jopa löytää täällä tiettömien taipaleiden päästä tunturin rinteeltä. Siis tämmöinen ihan valettu lattia. Mutta kokonaisuudessaan tämä edelleen näkyy todella hyvin täällä maastossa. Ja kuten tästä saa ehkä hieman sitä semmoista perspektiiviä ja mittakaavaa tähän itse asemaan. Eli siinä on ollut myös linkkimastoa suojaamassa tämmöinen betonielementeistä rakennettu torni, joka on sitten kaatunut ja osin murskaantunut räjähdyksen jäljiltä. Erittäin kiintoisa kohde tämäkin, mutta melko vaikeakulkuinen on se tie, jota pitkin pitää kulkea, jotta tänne pääsee. Sturmbokin jälkeen sitten saksalaiset vetäytyi Sturmbokista tammikuun toisella viikolla 1945 ja Eisbergistä pitkälti jo joulukuun lopulla 1944. Sota jatku sitten vielä Kilpisjärvellä ja päättyi 27.4.1945. Eli asemasota, sitä käytiin Sturmbokissa useampi kuukausi, ja sitten samainen asemasota jatkui vielä sitten tuolla ihan pohjoisessa. Me ollaan alustavia tutkimuksia tehty myös ja tuolla Kilpisjärven suunnalla, ja siellä riittää myös Sturmbokin tavoin niin tutkittavaa myös tulevaisuudessa. No niin, sitten vielä päästään summaamaan projekti Sturmbokin lopputuloksia, eli maastotyöt on tässä vaiheessa jo paketissa tuolla tutkimusalueella. Noin 7000 eri yksittäistä kohdetta olemme sinne kartoittaneet. Vaihtelee siis taistelijan poterot on pienimpiä asemia, mutta sitten suurimmat noista puolestaan isokokoisia korsuja ja rakennuksia. No, yksittäisiä uusia kohteita suomalaiseen sotahistorian kirjoitukseen on ehkä kyllä tuo Iceberg-linja. Siitä ei paljoakaan ollut tietoa aiemmin. Sama koskee Ropin viestiasemaa. Oli kyllä tiedossa, että jotain siellä on, mutta sen asemien esimerkiksi tätä tehtävää tai luonnetta, niin niistä ei ollut sen tarkempia tietoja. No, vankileirit sitten, niitä on yli 10 löydetty tässä vaiheessa. Ensi kesänä mennään vielä muutama potentiaalinen kohde tarkastamaan. Eli ne on ehkä yksittäisiä merkityksellisimpiä kohteita, mitä ollaan löydetty. Sen lisäksi paljon uutta arkistotietoa, jota
saadaan tuonne kirjan puolelle sitten paljonkin mahtumaan, että paljon sitä niin kuin myöskin perinteistä historian tutkimusta tähän tutkimukseen saadaan vielä sisältymään. No, etenkin arkeologisessa mielessä tuoli löytyy paljon jatkotutkimuksen aihetta, ja tämän meidän aineiston olisi tarkoitus toimia nimenomaan sellaisena pohjana, minkä kautta hieman ehkä akateemisesti meritoituneimmatkin henkilöt oikealta tutkimusaloilta voi jatkaa työskentelyä tuolla maastossa. Ja tavoitteena on nimenomaan edistää kohteiden suojelua tämän jatkotutkimuksen lisäksi, että nämä meidän aineistot nytten tulisi myös Museoviraston ja Metsähallituksen järjestelmiin. Se on meillä seuraavana työlistalla myös, että saadaan ne myös tätä kautta virallisen tietoisuuden piiriin. Joo, ja tosiaan kuten alussa mainittiin, meillä tulee tähän tietokirja syksyllä 2022. Ja sitä ennen niin voi näistä aiheista lukea lisää meidän verkkosivuilta tai sitten meidän sosiaalisen median tileiltä. Ja tietysti mikäli haluaa, niin meihin voi erittäin mielellään ottaa yhteyttä myös tähän tai muihin kartoitusaiheisiin liittyen. Kiitoksia omalta osaltani ja voidaan vielä katsoa, jos on yleisökysymyksiä. Kiitoksia Aleksi Rikkinen ja Eeva Kastehelmi erittäin hienosta visuaalisesta esityksestä ja sen lisäksi erittäin syvällisestä sisällöstä. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen kokonaisuus. Lähdetään heti tuon chatin voimin liikkeelle hieman modifioituna. Oletteko opastaneet ryhmiä tuolla teidän tutkimusalueella ja onko tällainen, tai jos ette ole, niin onko tällainen ollut mielessä, että kiinnostuneita voisi sinne autenttisille paikoille viedä opastuskierrokselle? Tuosta ollaan kyllä maastossakin ollessamme keskusteltu, ja juuri sotahistoriallinen seura on siinä keskustelussa käynyt, että mielessä, kun tiedetään, että reissujen järjestämisestä on vahva traditio seuran piirissä. Mielellään lähettäisiin vetämään logistisesti suhteellisen haastava kohde, että ne saksalaisten huoltourat alueella ovat yhä siellä, mutta niillä ei paljon niin kuin pikkubussilla ajeta, ellei ole ehkä semmoinen uatsi näitä venäläisiä pikkubusseja, niin saattaisipa päästä. Mutta varmaankaan ei mitään niin kuin aivan massaretkeä, mutta tämmöinen pienempi valikoituneelle, no ei valikoituneelle porukalle, mutta pienempi muotoinen reissu, niin mielellään lähdetään kyllä opastamaan, jos tämmöistä halutaan lähteä järjestämään. Hyvä. Seuran hallitus ottaa tästä ilman muuta kopin ja katsotaan, mitä seuraavina vuosina, minkälaista yhteistyötä voitaisiin tällaisen tiimoilta tehdä. Toinen kysymys tuli lupakäytännöistä. Oletteko törmänneet lupaviidakkoon vai onko tutkimukset ollut mahdollista toteuttaa aivan omin voimin? No, tietysti tässä on ollut näihin tiettyille alueille niin liikkumiseen, vaikkapa maastoautoilla tai mönkijöillä, niin niille urille on tarvittu luvat. Eli se Kalkkoaivin tie on ainoa julkisessa käytössä oleva ura, ja voi sitten tarvii maastoliikenneluvat. Ja me ollaan onneksi saatu, koska se on myös nähty tämä meidän tutkimustyö arvokkaana. Ja muuten sitten tämä on ollut nimenomaan kartoitusta, eli meillä ei ole ollut tavallaan kajuavia menetelmiä, joilla me vaikka kaivettaisiin tai lähettäisiin sillä lailla koskemaan, eli käytännössä kyseessä on ollut nimenomaan vain koordinaattien ja piirteiden kirjaaminen ylös ja valokuvien hakeminen, eli siinä mielessä tämä on ollut lupavapaata toimintaa. Te jo tuossa esitelmän aikana kerroittekin, mihin aiotte tutkimusta vielä jatkaa ja kenttätyöt jatkuvat, mutta vielä lyhyesti, minkälaisen saunan lauteella tuli ajatus, että ryhdymme Sturmbockia tutkimaan? Miten päädyitte tälle tielle, jossa nyt olette jo aika pitkällä? Meikäläinen on sikäli idean isä, että 2017 tuolla Käsivarren Lapissa Kilpisjärvellä vierailleena, niin pysähdyin siinä Sturmbock-museolla, juttelin museon pitäjä Reijo Mannelan kanssa pitkän pätkän, ja siitä idea lähti viriämään, että hei, tätähän ei ole kartoitettu, ja laserkeilausaineistot alueesta on juuri ilmestyneet, mutta sitten itse asiassa taidettiin
Pietarissa sushibaarissa myöhemmin samana kesänä Emilin kanssa ottaa aihe niin sanotusti pöydälle. Siitähän se sitten lähti siitä tämmöisestä kuppilakeskustelusta tämmöiseen monivuotiseen tutkimusprojektiin. En oikeastaan, tähän on hyvä päättää ja todeta, että kiitoksia siitä, että sushibaarissa tehty idea on muuttunut todeksi, ja mielenkiinnolla seurataan tutkimusten jatkoa, luetaan kirja, joka syksyllä ilmestyy, ja kun seuraavina vuosina syntyy uusia tuloksia, niin toivon mukaan saadaan teidät sitten vaikka uudelleen vielä vieraaksi, ja pidetään tämä chatissa esiin noussut matka-ajatus esillä, eli siinä mielessä niin, tämä ei ole mikään ammu ja unohda -tyyppinen tapaaminen, vaan tämä oli hienoa, että pääsitte meidän vieraaksi, ja toivon mukaan tämä teema jatkuu myös sotahistoriallisen seuran piirissä. Kiitoksia Emil Kastehelmi ja Aleksi Rikkinen. Vuosikokous on päättynyt. Kiitos paljon. Kiitos.